Te kyllä muuttaa tuon white palan sen oudosti. No, aloitan se vaan tästä. Moikka vaan taas! Täytyykin lähteä käymään tästä Turussa kaksi kerrassa, koska olin ymmärtänyt vähän väärin noi meidän opiskelija-asuntoloiden vuokrahommat ja turns out, että mä en voikaan pitää siellä kamojani ja olla maksamatta vuokraa, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että nyt lähdetään ajeleen Turkuun ja haetaan mun kamat sieltä pois. Toi Anni lähtee mukaan. Joo, me päätettiin ottaa tosiaan pyörät matkaan, niin laitetaan ne tuonne autoon, niin voidaan sitten pyöräillä siellä vähän, jos halutaan, jos jaksetaan. Se on hyvä. Tääkin on yllättävän vaikeeta. Sun pyörästä tuli tämmöstä. Se on semmoista välillä. Mut ne on nyt siellä ja nyt me lähdetään. Silloin kun ollaan roadtripillä, niin silloin täytyy olla hyvää musaa ja kahvia messissä, että jaksaa ajaa. Meillä on nyt ainakin tällä hetkellä toinen kunnossa. Voitettiin just Turun keskusta ja ajetaan sitten vielä tonne kaksi kertaa. Sinne on semmonen parisenkymmentä kilsaa. Perillä ollaan. Reppu selkää ja pakkaamaan. Koska täällä on officially kesä ja pirun kuuma, niin me päätettiin, että me mennään vähän lounastaan tonne rantaan istuun laiturille ja ilmeisesti ihmettelee jotain, mitä sieltä löytyy. Tietoskin. Jahas, se olisi niinku vaihtoehtoina toi laituri, tai sitten tylsästi tuohon pöydälle. Eväksi näyttäisi olevan leipää ja purkillinen papuja ja siihen päälle pikkasen suolaa. Eiköhän niillä selvitä. Miksi en mä ottanut suklaata mukaan? Sori. Me saatiinkin tossa semmonen hyvä idea, kun syötiin eväitä, että vedetään tää kaksi kertaa noilla pyörillä ympäri, kun meillä kerran ne on mukana. Katsotaan, jaksetaanko mennä koko 17 kilsaa, mitä siitä tulee. Mitä siitä tulee? Mitä siitä tulee? Mitä siitä tulee? Mitä siitä tulee? Tässä joutukin tulee vähän autotien puolelle. Tulee vähän lämmin, kun vetää tällaisia jäätäviä ylämäkiä. Sehän olikin paljon kevyempi, mitä sitä ajattelin. Aluksi oli ehkä vähän sellaista, että loppuiko sitä ikinä, mutta sitten se lopulta menikin ihan itsestään ja tässä oltiin, ei mennyt edes kauan.
Nyt pitäisi nämä kaikki huonekalut laittaa silleen, kun nämä täällä alun perin oli, ja sitten poistaa noin petivaatteet ja pakata tavarat. Täällä näytti olevan kaapeissa tämmöiset herkkuainekset sen papupaketin lisäksi. Niin. Herkkuruokaa näytti tuleva vähistä aineista. Kamat paketissa. Lähetään. Tankkaustauko välillä. Menee koko päivän. Joskus 10:30 me lähdettiin ja nyt kello on 8:30. Mä oon just vienyt auton takaisin parkkiruutuun ja on kävelemässä sisään. Pääsin sopivasti viettää Earth Houria. Sellainen reissu tuli tehtyä. Toivottavasti hei tykkäsit tästä videosta ja kiitos paljon kun katsoit tän loppuun asti. Pistä mun kanava ihmeessä tilaukseen, niin et sitten missaa mitään seuraavia juttuja ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!